Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailujen aattona pisteytyy Kanadan kuuluisa joukkue Helsingissä keräten Hesperian vastavalmistuneen radan katsomoon 7000 yleisöjoukon. Tämä talviurheilun ensimmäinen maaottelu alkoi suomalaisille suosiollisissa merkeissä, sillä vasta menestykselliseltä Tšekkoslovakia matkaltaan palannut joukkueemme tarjosi maailmanmestari ehdokkaille odottamattoman tasaväkisen vastuksen. Jääkiekkoilu, joka viime vuosina on nopeasti levinnyt suomalaisillekin jääradoille, on kovaa ja vauhdikasta urheilua, joka vaatii pelaajilta kestävyyden ja nopeuden lisäksi pikaista tilanneharkintaa, sillä joka hetki syntyy odottamattomia ja toisistaan kuin riippumattomia pelivaiheita. Tälle pelaajalle taisi tulla asia hammaslääkärille. Kanada-Suomi-ottelussa asettuivat meikäläiset heti alkuunsa hyökkäävälle kannalle saavuttaenkin etumatkan. Kanadalaiset kuitenkin tasoittivat tämän riehakkaan ottelun ja ennen sen päättymistä he olivat saavuttaneet yhden maalin etumatkan lopputuloksen jäädessä vieraiden hyväksi 5-4.